Sehän sunnuntai-aamu. Pikkusen tuntuu, että kurkku on kipiätä. Saa nähdä, tuleeko se nyt se flunssa. Niinkö yleensä helmikuussa. Joo. Eilen illalla mietin tuossa, että kyllä mä tässä sitten kun nuorin poika täyttää 18, niin kyllähän me lähdetään poitsujen kanssa käymään ulkomailla. En tiedä vielä missä. Jos kävisi jossain muualla kuin Bulgarissa tai Espanjassa tai tämmöisissä jossakin. Kesällä laittanut kaikki vehkeet tuolta autotallista kuntoon ja myö pois. Siitähän sais vähän matkarahaa. No, katsotaanpa sitä tässä. Siihen on vielä pari vuotta aikaa. Mutta pitää ruveta jo säästää, jos meinaa lähteä. No niin, aamu on tässä skootterin kytkentähommaa. Jos 212 volttista akkua. Pitäisi kyllä olla sama ikäisiä ja ei toinen ole huonompia kaikkia, mutta no, kyllä se auttaako sitten, jos kytketään rinnan kunnon kytkimellä, niin se virta sitten kytketään päälle, ettei se sulaa eikä mitään tämmöisiä 20-30 ampeeria tai reilleenkin voisi laittaa, mutta joo, se auttaa taas käynnistykseen ja sitten se skootteri lattaisi niitä kumpaakin yhtä aikaa. Sitten voisi painaa taas napin pois päältä, se olisi yhdellä akulla. Semmonen suunnitelma, jos tekee kahdella pienellä akulla. Mutta kyllä mulla tekisi mieli laittaa se pikku lämmitinkin sinne. Niin, katsotaanpa heti nämä akut. Eilen latasin niitä täyteen, niin se pitäisi olla yli 12,80 jotain. 12,75. 12,71. Kyllä niissä nyt jonkun verran on akkua. Siinä olisi pari akkua. Mä laitan tuon skootterin vielä latuun. 12,48. Saattaa se tuokin olla jo melko huono, mutta löytyy tuolta mulla vielä 8 ampperitunnin akku ja sitten tämmönen isompi. Mutta tässä ei lue mitään, että paljonko saa ampperitunta. Nämä on kyllä niin jääsä, että en tiedä tuleeko näistä mitään. Ei niissä virtaa ollut. Joo, tämä sunnuntai näyttää olevan vähän tämmönen mopoaiheinen. Skootteria ja sitten ajattelin, että pistänkö tähän väliin ennen kuin hukkaan kaikki kuvat tuosta toisesta mustasta riejusta 2010 vuosimalli. Niin. Pistetään pikkupätkä tähän, että minkälainen se oli ja mihin päin ollaan menossa siinä. Tämmönen pommi. Siellä on öljysysteemit vedetty. En tiedä miksi tuon tuolla. Joo, kokeili näyttö. Sehän nyt ainakin toimi tuossa, mutta ainakin päälle lähti. Täällä on kaikki johot irti. Tuolla on kaikki johot irti. Se ei toimi oikeastaan mikään. Sähkö. Ei ole nopeusantureita. Jaha, täältäkin on poikki. Johto. Öljypumppu on ohitettu. Näytti vähän, että ei ole jäähytinnestettä, mutta täälläkin on ilmaa. Joo, tämmönen saatana. Kyllä se käyntiin lähtee ja kaikkia. Joo, ruvetaanpa tosiaan purkaan tämä ja katsotaan mitä kaikkia täällä on vialla. Ei helvetti, mitä täällä on tehty? Tämän puolen laakere ei pyy ollenkaan. Tämä on ratasko kääntö tuolla, niin sieltäkin tippuu satana.
Täältä tippuu kaikki sisältä. Kyllä se vaan tasoittuu siihen. Kyllä se siitä pikkuhiljaa. No niin. Täältähän löytykö. Tätä kun rupes kattelemaan, että mihin tämä tulee, niin täällä oli satana nämäkin veetty yhteen nämä kaikki vilikujohot. Ja tämä on varmaan laitettu itse, koska se on ollut ruskiasa kiinni. Nämä on aivan hirveän näköisiä nämä kolovaukset täällä. Siihenhän nyt laitettiin tanko paikalleen. Tuo etujarrusysteemi. Ai vittu, sillä on teippi vielä. Joo, jarrut. Nuo on vaan tuolla paikalla. Mulla puuttuu näköjään pultit. Kiksi ja jarru. Ja oon hukannut johonkin se jousen tuolta perkele. Sitten laitettiin tuo ilmanputsarin kotelo, johon mulla ei putsaria. Tuo tippu näköjään. Ja. No, siinäpä ne. Nyt tälle hetkiä. Se komia. Se siistin näkö. No niin, nyt tuli taas vähän lisää tarroja, pienempiä nuita. Ja sitten ajattelin, että jos en laita öljypumppua, niin tämmösen laitan väliin. Siitä saa aina laskea öljyä suoraankin. Niin piti tehdä jatko. Se nyt on tuolla samalla kohdalla kuin tuokin. Pikkusen on ehkä täällä päin, mutta joo, jatkon tekkiin tuosta putkesta tuonne, noin pitkä jatko tuonne. Vielä hitsaillaan ne ja kyllähän se. No ei siinä muuta, kun laitetaan kassa ja ruvetaan sitten testaa nuo johot, että mikä on mihinkin. Piirtelin tuommoisen mallin vähän tuohon. Että missä olisi mitäkin väriä. Joo, saa nähdä. Tuleeko lähellekään tämmönen. Oikeastaan mä en tarvisko tämän penkin mukaan. Mun ei tarvis lähteä koko romua viemään tuonne. Tuoltahan me voitais laittaa johot läpi. Tulis tuolta akulle. Mutta tämä on nyt vähän ongelma tämä. Tuleeko niin paljon tuo kone tuosta, kun menee jouset pohja, että tuo nousee tuon verran. En tiedä miksei tämä voi olla tasainen. Kai se sen verran tulee tuohon. Olisi ollut kyllä helppo, kun olisi mahtunut akku. Sitten se lämmitin puhaltaa suoraan tuohon kaasariin. No, se pitää tuohon varmaan pikkusen muokata tuota. Katsotaan. Tuo on pysynyt kyllä hitsaus kiinni. Kyllä, kai ne tuommoista 20 ampperi. 20 ampperi katkasimet kestää. Tässä näitä akkuja kattelin. Oi vittu, että on kalliin. Ja vähän vielä kattoo sitä lämmitintä tuolta toisesta kaupasta. Katsotaan onko halvimpia akkuja. Voidaan me kyllä joku akkukin ehkä ottaa. Mutta voidaan kyllä koittaa tuota isoa akkua, että siihen varmaan riittää ihan tommonen starttivehe, isompi latausvehe. Ei tarvi hitsauskoneilla noita pikkuakkuja kiehuttaa. No eipä sieltä löytynytkään tämmönen. No 150 wattia. Tämä vie kyllä aika paljon virtaa, mutta kokeillaan. Oli tuokin 20. Tämähän me testataan heti. Ei muuta kuin johto poikki. Kytkin väliin. Tuohon akkuun. Kokeillaan kauanko se pörrää. Ees vähän pörräs, niin se olisi hyvä.
Näköjään tuli tommonen liimatarra mukaan, mutta ei se varmaan pysy tuolla. Eli miinukset suoraan akkuille. Tästä päästä ja tuolta. Plussajohtoilla katsotaan. No nythän siinä olisi niinkö aika paljon johtoja. Nämä tuli skootteriakulle. Tämä on niinkö vara-akku ja tämä on lämmittimen akku. Mutta mehän voidaan nyt kokeilla. Eli tuo on sille skootteriakulle tämä katkasi. Ja kun me haluttiin että siihen tulee valo. Ja siihen nyt tulee valo, että ne ei jää päälle. Eli tämä nyt antaisi tuolla virtaa skootteriakulla. No niin. Sitten, ja kun me katkotaan plussalla, niin meidän piti vettää tänne maat sitten. Täällä on maa erikseen. Niin tämän nyt pitäisi lähteä päälle, koska se on täältä päällä. Tuolta päällä. Niin tuosta. Lähtee. Tää on 80 asteesta maksimissaan. Lähinnä punainen valo. Tuosta saa vielä valokin päälle, jos halutaan. Mutta kyllä se lämmittää. Mehän voidaan kokeilla nyt. Annetaan tämän mennä ihan loppuun. Katsotaan kauanko kestää. Lyön toinen akku tuohon virta päälle. Lähteekö tämä taas pörrään? Sillä lailla voidaan kokeilla. Se pitäisi jonkun aikaa sillä toisella täydellä akulla sitten, ennen kuin tämä ottaa ne virrat. Annetaan pörrätä tästä loppu. Meidän pitäisi nuo ruveta tänne istuttelemaan. Mä mietin, että jos se lämmittimen laittaisi tähän kiinni, tuosta leikkaisi sen auki ja puhaltaan tuonne. Sitten sitä voi kääntää, jos haluaa lämmitellä käsiä täällä pöntössä. Joo, mutta se akku. Herätetäänpä tuota akkua vähän tällä, niin katsotaan mitä tapahtuu. Ei mitään. Nollaa pukkaa. Kyllä nyt rupeaa tehot loppuun. Se on 15 minuuttia ollut. Tämä oli kyllä melkein täystä akku. Mä en saako tuon lämmittimen nyt tänne. Tuon laittoinkin tuonne tuon kiinnikytyksen. Tuon loput mun pitää varmaan kotona tehdäkö. Ja mä saan nappeja, jos ne tulee tänne, niin siinä on se levy. Niin siihen jos laittaa. Joo, se vie niin nopeaa tuota virtaa, että 11.3 on vielä. Mutta se meni johonkin 7, kun tämä oli päällä. Laitetaanpa uudelleen. Ja taas jaksaa. Nopeaa tippuu tuo virta, mutta se sitten kyllä tulee takaskin. Aika äkkiä tippuu. Parempi akku kuin olisi. Iso akku, niin ei tippus virta. Joo. Mihin tämä nyt meni? Alle 8 sammutetaan. Nousee takaisin. Joo. No nui ois tuo lämmitin tuossa. Tuo luuku saa justiinsa auki. Pikkusen ottaa tuo pää tuohon. Mutta mietin, että jos leikkaa tuosta vähän auki, kääntää sen sisään. Sittenhän se puhaltaisi tuolta välistä, eikö se haittaisi tuo reikä tuossa. Niinkään. No niin, piti leikata tuohon tuo reikä.
Nyt siinä on vähän niinku semmonen ohojainkin. Laitoin tuommoiset, mutta pitää ruuvata. Tehdään jotkut semmoset helpot kiinni, kun akku tulee tähän päälle. Ja tämähän menee näin tänne. Noin. Siitä puhallin tuonne. Siinä on kaasarit ja kaikki tuossa. Jospa se täältä ottais vaan sitten lämmintä ilmaa. Ottaa sen tietenkin vähän kylmää tuoltakin, mutta joo. Akku päälle. Nuo laitetaan tuolle puolelle. Nuo toiseen akkuun. Kyllä se siitä. No joo, eipä ne. Nuo 2 akkua oli ihan sököä ja ei ottanut virtaa. Toinen 0 ja toinen 0,7 tuli tuolla isolla latulla. Eli paskoja on. Lähdetäänpä kotiin tekee ne loppuhommat noihin. Kyllä sinne vaan aina rahaa menneekö jotain tekee. Ei nyt ollut tarkoitus, että no mä jätän joku 10-2. Mutta joo. 46 €. Oi vittu. Aina. Tämmösiä päähänpistoksia. Ja ne maksaa. No. Ne on rahaa käyttöä varten. Eli meidän pitäis ne katkaisimet saada tähän. Joo. Eli tänne reijät. Se on heti tuohon alle. Mahtuuko ne katkaisimen päät? Ne on aika pitkät nämä apiikot tässä. Helvetti, pitääkö leikata ihan reikä tuo? Tuko täällä on niin kylmä. Siellä on reijät muille ja tuolla on reikä johtoille. Tai en tiedä mahtuuko ne siltikkeet tonne taakse. No, kotetaanpa vielä laittaa tuonne. Kyllä mä arvasin, eihän tämä yllättävän johtu tuonne. Voi vittu, tää jäätyy käydä. Vittu, kaikki johot on aivan jäässä. Ja tuo lohkes. Voi vittu. Mutta mä ymmärrän nyt, että tuo toimii niinkö pitää. Tuo lämmiti. Lähtikö siltä joku irti? Joo, se toimii niinkö pitää. Mutta sitten kun mä kytken tuon toisen, niin syttyy tuo helvetin valo. Ei auto vaikka on näin päin. Mikä tässä nyt on? Tääkö mun mahdottaa vielä tuohon toiseenkin akkuun? Tämä saa jäädä huomiselle. Vittu, täällä on niin kylmä saatana, että antaa liimojen kuivua, jos ne kuivuu ehkä sää pakkasessa. Joo, tuli mieleen tossa, että totta kai se pitää olla siellä pääakulla se maadotus. No, mä teen sen huomenna sitten. Mutta se oli tältä päivää tässä. Katellaanpa taas huomenna.